Nyt olisi keskiviikko aamu, kello 4 pintaa, ja mä tulin noin kromilistat teippaamaan, eli noin tulee mustaksi. Tähän autoon haetaan sitä aikalaista all in black tyyliä. Tosta on toi paketti ja katsotaan tosta noin. Eli tossa meillä on teippiä. Eli tällä teipillä vedetään noin kromilistat tosta piiloon ja sitten täältä takata noin heijastimet, niin ne tulee sitten mustalla kannessa. Mä rupeen sitä nytten väsäämään. Eli tältä se näyttää nytte ja no niin, nyt on tosiaan teipit vedetty päälle ja sitten myös noin heijastimet tosta vedetty kans. Kovana umpee mustalla. Sama homma toisella puolella. Ja sitten toi sama homma pitää tehdä tähän chaseriin kans, eli tästä noi kromit piiloo ja nää pitäis maalata harmaasta pois. Noi röökirännit ja maski vetää mustaksi. Sitten oli kommentoitu sitä, että torvet violetiksi, niin todennäköisesti sit torvet vois vetää violetiksi tuolta takaa ja ajattelin, että talven aikana sit vois vanteet kans pulverimaalattaa. Vetäis ne todennäköisesti mustaksi sitten ja mut pikkuhiljaa tätäkin sitten edistää. Ja sua myös. Aika pienehtää ihan sikaäkkiä. Mä tulin tänne 4 aikaa ja kello on tällä hetkellä 7:50. Eli semmoset 3-3.5 tuntia aika lailla on mennyt niinku tohon hommaan. Et kyllä siinä aikaa silleen menee ja ei ihan mikään tunnin keissi oo, vaikka olettais, että ois niinku nopea homma. Ajattelin, että nyt nappaan tän spoilerin tästä irti tästä Previksestä, niin mä saan noin kaikki teipitkin tästä sitten vihdoin revitty pois. Ja tämähän on peri jalka 4 pulttia kiinni. Tosta mulla on verhoilu otettu pois ja tossahan menee toi tukiputki, mikä joskus tehtiin sinne ja tuolla on noi kiinnitykset, niin noi kaikki otetaan tuolta irti, niin mä saan siiven pois. Ihan ensimmäiseksi mä irrotan tästä jalasta noi pultit, niin mä saan toi siiven tohon pöydälle. Sitten on paljon helpompi irrottaa kokonaan tuolta, kun ei tipahda sitten kontin päällä. Sitten kaikki pultit jemmaa pussiin ja sitten tässä kun on niin paljon projektia, niin sitten pysyy jollain tavalla järjestyksessä. Sitten seuraavaksi otan noin jalat tuosta kontista irti. Nyt on spoikka otettu irti ja se on snadisti ujon näköinen, mut en mä tiedä. Kyllä se on hyvän näköinen noinkin on. Oi jaa. Pitäisikö tätä sovittaa tuohon chaseriin? Katsotaan. No niin, nyt tois siipi tossa chaserissa ja se pitäisi vielä kiinnittää siihen. Joo, ei oo tosiaan tulossa tää spoikka tähän autoon, vaan mä laitan kuvan minkälainen spoikka tohon kontin päälle on tulossa. Tosiaan tällainen lippa tulee tohon maltillinen ja on tän autoon tarkoitettu ja sit tulee se takalasin lippa kans, miten tossakin kuvassa on, niin noin molemmat tulee sitten tää chaseriin. Kontilippa tilasin, niin ilmoitettiin 24. päivä joulukuuta se olisi niinku valmiina tyyliin lähetettäväksi ja sitten kun se tulee, niin menee kontin lippa ja toi takalasin lippa maalaukseen ja sitten samalla fiksataan toi takakylki. Mulla kävi sillä, että mulla oli tuolla takakontissa akkukyydissä ja sitten mutkassa se liuku tuohon kylkeen, niin tosta maalipinta halkes. Tää kylki sitten fiksataan maalaamalla samalla kondikseen. Sit. Kromit tosiaan pitäis vetää tästä piiloon ja takaikkunat pitää tummennuttaa uudestaan. Siellä on jotain räpellystä ja toisesta takaikkunasta puuttuu kokonaan tummennukset ja toisella puolella taas on. Eli tässä ei oo tummennuksia. Ja toisella puolella on. Ja nää on nyt vedetty varmaan monessa osassa, niin tää nähä. Vien sitten aamuainokselle taas tummennettavaksi. Sitten nappasin täältä 3 kohtaa mutteri pois ja tää lähtee tosta. Noin. Nyt se on aika lailla sillä, että siitä saa teipit vedetty pois. Eli sitten lämmittämällä ja täältä lähtee pikkuhiljaa vetämään. Tossa kyllä nyt on peltiset levitykset ja sit kun ne oikeesti saa väriin, niin tää vois näyttää ihan hyvältä ilman siipeäkin. Vois kyllä ajatella, että hommais niinku uuden kontin luku ja tsekkais sitten ilman siipeä. Mut katsotaan, se ei oo nyt täysin varmaa vielä. Mutta nyt tois teipit ainakin auton osalta tosta pois. Nyt on taas yksi asia hoidettu tästä. Mut siinä on taas pieni askel eteenpäin, sai yhden homman taas tehtyä ja se saa nyt hetken aikaa odottaa ja mä nyt rupeen taas työhommien pariin. No niin, nyt on vihdoin aika vaihtaa sitten talvirenkaat tähän Crownin alle, koska benkku kumminkin kyydissä ja on noita liukkaita aamuja iltapäiviin, niin sit on nastarenkaat alla. Eli tuli ihan uudet nastarenkaat näille alkuperäisille manteille ja noi alkuperäiset manteet on ihan minttikuntoiset. Et ei oo mitään kolhua missään, et nää on niinku oikeesti suorat ja
nasta talle ja sit sen jälkeen auton pesu. Kyllä se aika äkkiä menee vaan likaseksi, kun joka päivä on tota motaria jo. Benkku hetken aikaa ollut yksin, niin katsotaan miten se väsää tuo. No? Ai, tuliko mulla vettä? Joo, tuli vettä. Voi kiitos. Kiitti. Oot rakas. Niin. Tosi ihana. Kiitos. Mä tuon luonne ja äitinsä. Säkin saat vettä ihan kohta. Etujarru palat tässä oli aika kuluneet. Kyllähän noit vielä ajais varmaan jonkun verran, mut mulla oli uudet etupalat, niin isken sinne orkkikset paikolle ja niin uudet palat tässä samalla vaihtoa kun rengas on irti. Nyt on talvirenkaat vaihdettu tosiaan alle ja kyllä se vaan kaipaa lättyä väliin. Siellä on ainamoinen rako tuossa lokari ja renkaan vanteen väliset. Pitää hommaa tuossa talveksi jonkinnäköiset lätyt väliin. Etuset sama homma, että vähän sukeltaa renkaat tuolla sisällä. Mutta seuraavaksi sitten auto pesu. Nyt on auto taas hetken aikaa puhas ja mä ajan tän tosta pihalle. Me mennään toisella autolla käymään tuolla Inka äitin luona. Ja sit käydään tosiaan kaupassa porttipuistossa ja tullaan myöhemmin hakee tää sitten täältä ja mennään tonne Imaa päin. Mä otan nyt tosta ton Altezza RS200 sen Z-editioni, mikä oli tossa viime videolla. Se oli siis asiakkaalle myyty. Sinne on tehty myös RVS-käsittely, niin saadaan sitä kilometriä pohjalle, pari 300 kilometriä tässä viikonlopun aikana. Siinä oli alustasarja kans loppui, siihen asennettiin teini säädettävä alustasarja ja vaihdettiin niveltä sinne ja sen semmoista ja tänään hain sen katsastuksesta ja otan kilometrejä siihen pohjalle ja maanantai siis vaihdetaan vielä öljyt ja sen jälkeen asiakas saa sitten auton alle ehkä maanantai hakea siihen kilvet vielä. Eli tuolla valkoisella Altezzalla mennään. Nyt tossa olisi Crowni tosiaan pihalla. Ei se niin pahan näköinen nyt oo, kun se on täällä ulkona. Se näyttää kyllä ihan hyvältä näinkin. En näe välttämättä, että tarvitta niitä lättyjä iskeä talveksi. Se on kyllä hyvän näköinen näinkin. Me lähdetään nyt jatkaa matkaa ja tullaan myöhemmin hakemaan. Nyt tultiin hakemaan Crowni ja nyt lähdetään Himaa päin. Inka ja Benko on Crownissa ja asiakas on kyllä tietoinen sitten, että mä tällä autolla ajan viikonloppu yli, jos joku miettii, että miksi mä tällä ajelen. Tästä nyt kotiin päin. Tultiin just Himaan, niin kyllä tää on hyvän näköistä, kun kaksi valkoista autoa tossa. Ja Altezza on kyllä törkeä ja siisti peli. Tosi hienon näköinen ja tosi hyvä kuntoinen yksilö. Kyllä voi olla uusi omistaja sitten tyytyväinen tästä. Benkku oli kyllä tossa matkalla sitten nukahtanut ja se on ihan hullu väsynyt, niin ei käydä laittaa sen nukkumaan. Ja mennään itse kanssa kohta paljon nukkuu huomenna sitten työpäivä. Huomenna siis lauantaipäivä, niin jatketaan näin. Eilinen päivä vierähtikin peruskaavalla, duunipäivä ja sitten ei mitään sen kummempaa. Tänään on sunnuntai ja mä ajattelin nyt ennen päikkäreitä, että laittaisi ton varaston aika lailla maaliin asti. Eli tekis noin räystäsladotukset tonne, mihin mä en ole vielä tehnyt. Sitten kun se on valmis, niin sen jälkeen nukutaan päiväunet. Saa vähän nukuttua kans sitten. Ja... Eli tosiaan tohon kohtaa pitää tehdä sitten ne laudotukset. Ei tullut toimituksessa tarpeeksi pitkiä lautoja, niin joudutaan sitten tekemään tuohon pikkupala lisää, eli 5,75. Tuossa mulla olikin sopiva jämäpala, semmoisen 62 senttiä, niin tuohon 5,75. Kurkataas, nyt on tosiaan tosta tehty. Tää puoli kokonaan ja sitten toisen puolen tein kannessa. Mä näytän sen tosta. Sitten pitäisi vielä tosiaan rännit vetää tonne taakse ja se olisi aika lailla maalissa. Olen kyllä tosi tyytyväinen, että sain ton nyt aika lailla tehtyä ja
tosiaan vielä rannihomman siihen ja laittaa se kiinni, niin tosiaan sit ois pulkassa. Ja ei tarvi miettiä sitä varastoa enää. Venkku meni tossa puoli tuntia sit päikkärille. Mä menen nyt kans tosiaan Inkakaan vähän aikaa nukkumaan. Ja moni teistä varmaan törmännyt uutisiin, missä kaksi alaikäistä nuorta poikaa menehtyi moottoripyöräonnettomuudessa. Törmäsin Facebookissa julkaisuun, missä nyt lauantaina, eli tuleva lauantai, 21. päivä 11. marraskuuta, siis tätä kuuta, on muistoajelu näiden poikien vuoksi. Ajattelinkin tässä nyt ilmoittaa, että jos on mahdollisuus ja mahdollista päästä mukaan, niin erityisesti ystävät toivovat, että saisivat mahdollisimman paljon näitä IDM-autoja, laitettuja autoja, miksei myös näitä tavallisiakin autoja mukaan, koska näiden poikien mielenkiinto japskiautoihin kohtaan oli vissiin iso. Tosiaan mopot, kevarit, prätkät, ihmeessä messi, jos on vielä niinku ajokuosissa, ja sitten erityistoive, mikä on ystäviltä, niin vaikka olisi kuin laiton peli, niin laittakaa valot ja jarrut kondikseen. Eli tosiaan muistoajelun aloituspaikka ja aika Vaajakosken paloaseman suora kello 5 eli 17.00. Jos on yhtään mahdollista päästä, niin käykää ihmeessä osallistumassa mukaan. Omalta osalta, vaikkei niinku mulle henkilökohtaisesti mitenkään tuttuja on, niin totta kai koskettaa tommonen. Olisin ihan mielellään lähtenyt mukaan, mutta kun on kiirettä pitää ja menee 6 tuntia matkaa yhteensä, niin ei valitettavasti pääse nyt messiin. Mut jos sulla on mahdollisuus, niin käykää tekee siitä ikimuistoinen ajelu. Ei tähän video sen enempää. Mä kiitän, että jaksoit katsoa tän videon, ja 20 tonnia pikkuhiljaa lähenee, ja erityiskiitos kaikille siitä, että olette jaksanut seurailla ja olette pysynyt messissä. Iso kiitos. Katsotaan sitten, mitä taas seuraavalla videolla. Tää oli tällä kertaa tämmönen setti, ja me palataan ensi videolla. Se on tällä terä. Morjes!